No niin, tervetuloa kaikki tänne podcastiin. Mä tosiaan pitkästä aikaa, 4 vuoteen teen ensimmäisen podcast-videon ja aikoinaan haastattelin Tiihosen Ossia paljonkin. Ja nyt hän on taas vieraana, mutta ensin, että kuka mä oon, niin mä oon tosiaan Koskelan Miika. Ja ollut monessa mukana vuosien varrella ja näin poispäin. Ja tiedetään Ossin kanssa jo vuosien takaa toisemme. Ja tosiaan niin kuin vieraana on Vapauden liiton puheenjohtaja Ossi Tiihonen. Ja tervetuloa tänne kanavalle tai podcastiin ja näin poispäin. Mutta haluatko sä, Ossi, vielä lyhyesti esitellä itsesi paremmin? Kiitos. Joo, siis Ossi Tiihonen, Vapauden liiton puheenjohtaja. Nyt Vapauden liitto on uusi puolue perustettu 2022, eli jo 3 vuotta ollaan toimittu nyt ja tehty tuossa, ollaan oltu presidentinvaalikampanjakortteja keräämässä ja sitten 2023 oltiin eduskuntavaalissa mukana ja saatiin noin prosentti äänistäkin, eli noin 30 000 ihmistä äänesti meitä ensimmäisissä eduskuntavaaleissa, missä ollaan, ja nyt pyritään vähintään samaan tulokseen. Meillä on hyvä ehdokaslista ympäri Suomea, muistaakseni 96 aluevaaliehdokasta ja 109 kuntavaaliehdokasta. Tämä on nyt sen ajankohtainen tilanne tässä. Joo. Nyt kun on tapetilla tosiaan nämä kunta- ja aluevaalit, niin haluatko kertoa siitä vähän enemmän, että mitkä on teidän niin kuin vaaliteemat ja tämmöiset, niin kuin, varmaan eniten kiinnostaa nämä aluevaalit ihmisiä, nämä sosiaali- ja terveyshuoltoja ja muut. Joo, siis jos mä lähden kuntavaalista liikenteeseen, niin kuntavaalissahan siis on monia paikallisia, siellä isommat asiat on tietysti näitä koulujuttuja, mutta sitten siellä on tämmöisiä niin kuin Lohella täällä mun kotikunnassa, jossa olen siis kaupunginvaltuutettuna, niin täällä on tämmöisiä isoja investointeja nyt tulossa, siis 45 miljoonaa aletaan laittaa uuteen uimahalliin, siellä tulee olemaan siis todennäköisesti myöskin keilarataa ja hinnasta päätellen ne ihmiset ui kultavedessä, eli siis valtavan kallis investointi. Aina tällaisen yhteydessä pitää kysyä sitä, että miksi jonkun pitää maksaa jonkun toisen harrastus. Eli jos pystytään uimahallia, niin miksi se maksaa aina 10 miljoonia euroa? Mä oon ihan varma, että niitä pystytään halvemmalla tekemään. Mä jossakin vaiheessa muutama vuosi sitten noita kattelin, niin muutamalla miljoonalla saa USAssa uuden uimahallin pystyyn. Eli näissä pitäisi miettiä, että mitä todella halutaan. Että jos halutaan, että uimahalli, niin rakennetaan sitten se uimahalli muutamalla miljoonalla. 2018 muistaakseni tehtiin Lohella uimahallin peruskorjauskustannusarvio, joka oli oliko 1,9–2,6 miljoonaa euron välissä. Ja nyt se on pyörinyt siellä jo 6-7 vuotta, eli ei se nyt kovin akuutti ollut se korjaustarve. Niin nyt ollaan sitten rakentamassa valtavan kallista uutta uimahallia, jota sitten hyödyntää monet ulkopaikkakuntalaisetkin. Tämä on ihan älyttömän kallis investointi. Vielä järjettömämpi on tämä länsirata, joka tulisi kulkemaan ilmeisesti siis Lohen läpi. Ja valtio haluaa jostakin syystä tällaiseen kansalliseen liikennehankkeeseen, niin siis nämä kunnat laittaisi myöskin rahojansa puolet. Ja Lohen osuus siitä olisi 6%. Se ihan pelkästään tämän alustavan kustannusarvion perusteella tarkoittaa 180 miljoonaa, ja siihen tulisi päälle vielä sitten infrarakentamiskustannukset tuolla Lempolassa, ja sinne mennään yli 200 miljoonaa ihan varmasti, että tämä rahoitettaisiin kokonaan lainalla. Ja nyt jo Lohella on 200 miljoonaa euroa velkaa, jos verrataan vaikka Saloon, jossa on muutama tuhat ihmistä enemmän, niin siellä on 60 miljoonaa vaan velkaa, eli alle 1/3 Lohen veloista. Ja jos tähän suostutaan, niin Lohe tulee menemään konkurssiin. Se on ihan selkeä, että niistä korkokuluista ei tulla edes selviämään. Jos lasketaan, että on 400 miljoonaa velkaa, 5% korkokulut, niin se tekee siis 20 miljoonaa euroa vuodessa pelkkiin korkoihin. Siis joutuu valtion holhoukseen tällä menolla.
Ja nyt pitää kysyä, että miksi tällaista kansallista hanketta ylipäänsä pitäisi kuntien rahoittaa. Ja sitä paitsi se on täysin tarpeeton koko ratahanke. Tuolla menee, rantarata menee vähän etelämpänä. Sitä voisi ihan hyvin kunnostaa sitä rantarataa. Ja sitten tässä on Lohella on noin 10 vuotta vanha moottoritie pääkaupunkiseudun ja Turun välillä. Ja ei täällä tarvita mitään 1800-luvun teknologiaa olevaa rautatietä. Tällaisia asioita käsitellään kunnanvaltuustoissa ja kaupunginhallituksissa, kaupunginvaltuustoissa. Siis nämä on sellaisia asioita, joissa pystytään hukkaamaan siis valtavasti rahaa, siis satoja miljoonia. Eli kyllä kuntapolitiikasta kannattaa olla kiinnostunut. Sama pätee myöskin aluevaltuustoissa. Siellä siis suurin rahasyöppä aluevaltuustossa tai alueella on tietenkin terveydenhuolto. Ja minä olen siis itse toiminut 15 vuotta terveydenhuoltoalan yrittäjänä. Olen perustanut käytännössä tämmöisen kuin telelääketieteen toimintasektorin Suomeen. Ja mulla olisi 15 vakituista työntekijää ja 25 lääkäriä sivutoimista töissä. Ja, niin minähän tekisin terveydenhuollon, organisoisin täysin eri tavalla kuin mitä se on nyt tehty. Eli hyödyntäisin yksityistä sektoria. Mä kuulin tuossa justiinsa ihan tuoreita esimerkkejä niin muutaman päivän sisältä, niin miten tämä nykyinen järjestelmä hukkaa rahaa. Siellä siis nämä valtavan isot alueet, jotka hoitaa näitä juttuja, niin ne perustaa tällaisia in-house-yksiköitä, osakeyhtiöitä esimerkiksi, ja ne ostelee toisiltaan näitä palveluita, tai sitten sisäisesti siellä. Kuulin just tuolla, että yksi tutkimus niin alueella, niin se on yli 4-kertainen se sisäinen veloitus kuin mitä se markkinahinta on yksityisellä puolella. Niin tällaisia epätehokkuuksia, kun siellä on, niin niihin ei ikinä päästä käsiksi, ellei oteta mukaan tällaista yksityisen sektorin kilpailua siihen asiaan. Sitten toinen aivan tuore esimerkki juuri, niin eräs kilpailutus, niin siis se alue haluaa tietyn toimittajan sille palvelulle. Ja se on ne tarjouskilpailuehdot on räätälöity sille yhdelle ainoalle toimittajalle. Minkälainen korruptiopesä sielläkin taustalla oikein piilee. Siis ei ole mitään järjellistä syytä. Se on määritelty se hirmu tarkat tarjousehdot ja siihen sopii vain yksi tietty toimittaja. Ja eikö se ole laitonta? Mitä? Eikö se ole laitonta? Se on laitonta. Ja se on epäasiallisia ehtoja, mutta miten saat tämän alueen noudattamaan lakia? Niin se on se vaikea kysymys. Sitten jos haastat oikeuteen tai markkinaoikeuteen toimittajana, niin saat sä ikinä sieltä mitään tilauksia, varsinkin jos olet iso firma, jossa olet toimittamassa. Pieni firma on vielä hellumpi syrjiä. Ja tämä on ihan tuore keisi menossa tällä hetkellä se kilpailutus. Ja näitä on vaikka kuinka paljon näitä samanlaisia juttuja. Ja nyt tuossa törmäsin siihen sellaisenkin, että Suomessa on semmoinen palvelu kuin DocPort, D-O-K-P-O-R-T. Ja ne tarjoaa tavallisille meille suomalaisille lääkärin konsultaation netissä ilmaiseksi. Eli he velottavat siitä, jos on chatti, niin he velottaa 8 euroa siitä Kelalta ja ne elää sillä 8 euron palkkiolla. Eli siellä on hyvä tietojärjestelmä, joka kyselee paljon asioita etukäteen. Eli siinä vaiheessa, kun se avataan lääkärille se yhteys, niin se lääkäri tietää jo käytännössä, mistä on kysymys. Ja se voi määrätä esimerkiksi vaikka antibioottisilmätipa, että se menee saman tien apteekkiin sähköisenä se määräys. He saa sitä 8 euroa, mutta sitten kun se volyymi on riittävän iso, niin se riittää heille. Videokonsultaatio oli 25 euroa, mitä he saa siitä. Mutta tavalliselle asiakkaalle, jolla on siis Kela-kortti, niin se on ilmasta. Niin miksei tällaisesta puhuta? Minä olen nyt pari päivää yrittänyt tätä, että no näinhän se pitäisi tehdä tietenkin tämä juttu. Ihmisten pitäisi saada ensimmäisenä tietää näistä palveluista. On heillä itselläkin markkinoinnissa vähän parannettavaa, mutta on olemassa tällainen ilmainen lääkäripalvelu Kela-kortin omistajille Suomessa. Näitä esimerkkejä löytyy vaikka kuinka paljon. Siis sen takia tämä terveydenhuoltojärjestelmä pitäisi uusia kokonaan. Eli mä olen ehdottanut tuossa jo useita vuosia sitten sellaista, että otetaan vakuutusyhtiöt mukaan tähän juttuun. Eli Sveitsissähän on tällainen systeemi, että jokaisen sveitsiläisen pitää ottaa vakuutus vakuutusyhtiöstä. Siellä on 35 vakuutusyhtiötä, jotka tarjoavat tämmöisiä terveydenhuoltopaketteja. Ja niissä on erilaisia sisältöjä. Sitten se perustaso on kaikkien vakuutusyhtiöiden. Jos ne tarjoavat terveyspalveluita, niin niiden pitää tarjota sitä peruspakettia.
ja siihen voi sitten ottaa päälle muita paketteja, jos haluaa. Mutta ihminen voi itse valita se vakuutusyhtiön. Niin tätä voisi soveltaa Suomeen. Mä oon ehdottanut tällaista sovellettua Sveitsin mallia, eli se voi olla kunta, tai se voisi olla alue, tai se voisi olla valtio, joka pyytäisi vakuutusyhtiöltä tarjouksia, että tässä on kiinteä rahasumma, esimerkiksi 350 € kuukaudessa. Ja sitten kysytään, että eli fiksataan se rahasumma tietyn suuruiseksi, ja sitten kysytään vakuutusyhtiöltä, että mitä palveluita tällä saa. Ja vakuutusyhtiö sitten kilpailuttaa ne palvelut eteenpäin näillä terveydenhuollon palvelutuottajille. Sitähän ne tekee yksityisissä terveysvakuutuksessa nyt jo, niin ne tietää sen, miten se homma toimii, ja pitäisi saada. Siinä saataisiin kilpailua sekä rahoitukseen että siihen terveyspalvelujen tuotantoon. Ja silloin voitaisiin hyödyntää näitä uusia palveluita, niin kuin just jotain DocPorttia tai muita vastaavia. Siellä saadaan 10%, jopa ehkä 40% perusterveydenhuollon lääkärikäynnistä saadaan siirrettyä tällaiselle hyvin tehokkaalle yksityiselle tuottajalle, jos halutaan. Tästä on olemassa vaikka kuinka paljon yksityisterveydenhuoltopalvelujen tuottajayritykset on laskenut näitä juttuja auki. Ja tällaisella sovelletulla Sveitsin mallilla niin saataisiin se yksityisen puolen tehokkuushyöty mukaan siihen. Eli pitää olla kannusteet kunnossa erityisesti lääkäreille. Sitten pitää olla kilpailua. Alalle tulon kynnys pitää olla matala. Ja nyt yksityisellä puolella tällaiset on mahdollista. Sulla on yhden lääkärin firma voi olla. Ja siellä sitten tehdään just tällaisia niin kuin DocPortti tekee. Ja sitten tulevaisuudessa tekoäly tulee mukaan näihin hommiin entistä suuremmissa määrin. Nythän jo tälläkin hetkellä siis Xen tekoäly Grok osaa analysoida röntgenkuvia, kaikenlaista kuvantamisaineistoa, ja ne osaa tehdä sen perusdiagnostiikan ihan kohtuullisen hyvin. Eli sun kannattaa, jos sä haluat second opinionia esimerkiksi, niin sun kannattaa heittää joku kuvantamisaineisto Grokki ja kysyä, että mitä tässä näkyy. Ja se osaa sitten kertoa sen. Saanko mä kysyä väliin, että mikä siinä on sitten, kun mua tavan tällainen kiinnostaa, että kun tuossa ehdottomasti paljon parempi systeemi Suomeen kuin tämä tehoton, pöhöttynyt systeemi, mikä nyt on, ja täynnä vikoja, ja ihmiset ei pääse lääkäriin ja näin poispäin, ja maksaa ihan valtavasti, niin miksei päättäjät sitten ota onkeensa noista tämmöisistä ideoista? No siinä on kaksi pääasiallista syytä. On tyhmyys ja tietämättömyys ja sitten on korruptio. Eli siellä on tosi monella on se oma lehmä ojassa. Ja näitähän tulee aina välillä esille tällaisia korruptiotapauksia. Tässä viime päivinä on ollut tuo kokoomusmeppi, europarlamentin jäsen Aura Salla. Niin jäi kiinni siitä, että oli ostanut saksalaisen asevalmistajan Rheinmetallin osakkeita joskus reilu kuukausi sitten. Sitten julkisesti alkoi vaatia tappavan aseistuksen lisälähettämistä Ukrainaan. Ja Rheinmetallin kurssi nousee koko ajan. Siis ihan törkeätä korruptiota, ja siitä jäätiin Aura Salla jäi siitä kiinni. Ja kukaan ei tee mitään. Tällaiset pitäisi tietenkin saman tien niin kuin ulos ja syytteeseen ja viralta panna tällaiset mepit. Ja nyt siis Ursula von der Leyen, komission puheenjohtaja, tilailee tuosta 10 miljardilla euroilla jotain rokotteita, jotka aiheuttaa enemmän ongelmia kuin mitä ne ratkaisee. Niin, siis, miten tämä voi mennä näin ylipäänsä? Siis, sen takia siis EUsta pitäisi päästä eroon kokonaan, koska se muuttuu koko ajan hullummaksi se meininki. Nyt ajetaan digieuroa, siellä halutaan siis digipalvelu säännöstö tulee, sananvapautta viedään, eurosta pitäisi päästä, EUsta pitäisi päästä välittömästi mahdollisimman nopeasti eroon, mutta suomalaiset on vielä ihan kuutemolla siitä, mitä maailmassa tapahtuu. Ehkä 80% seuraa valtamediaa ja ne ei niin kuin tiedä, miten maailma menee, mutta siis terveydenhuollossa täsmälleen sama asia, siis päättäjät ei tiedä, miten maailma toimii, ei tiedä, miten terveydenhuolto toimii, tai sitten siellä on valitettavasti todella paljon tämmöisiä niin kuin omia lehmiä ojassa. Siellä on oma tai kaverin toimeentulo riippuu siitä, että siellä on valtava määrä tällaisia epätehokkuuksia niissä systeemeissä. Et jos niin kuin yksityinen firma voi tehdä 8 eurolla tällaisen yksinkertaisen nettikonsultaation, niin miten terveyskeskuksen keskimääräinen lääkärikäyntihinta voi olla yli 100 euroa?
Oikeasti. Joo. Siis aivan järjetöntä. Siis, tää vaan, siis mä oon vuosikausia niin kuin miettinyt sitä, tai viime aikoina varsinkin miettinyt sitä, että siis tämä suomalainen systeemi, sosiaali- ja terveysjärjestelmä, niin siis ihmiset ei pääse lääkäriin, sitten tämä on niin valtavan pöhöttynyt ja koko ajan pitää vaan tunkea enemmän ja enemmän rahaa, mikään ei riitä. Ja tämä systeemi, tämä vakuutussysteemi ratkaisisi kaiken ja taas varmaan aika todella kustannustehokas. Niin, siis sehän olisi ensinnäkin julkisesti rahoitettu, se olisi julkinen systeemi, se tuotanto vaan olisi yksityistä. Näinhän ruokakaupassakin on. Eihän sielläkään ole mitään valtion ruokakauppoja, vaan se on täysin yksityisesti hoidettua. Sitä sitten säännellään erilaisilla lainsäädännöllä, mutta tuotanto on täysin yksityistä. Ei Kesko tai mä itse asiassa törmäsin tuossa muutama päivä sitten, oli taas mediassa oli juttua, että oli verrattu näitä kauppaketjuja, oli S-ryhmä, yksityinen Kesko ja Lidl. Just sille, mitähän täällä yritettiin sanoa, ihmiset ei tajua, että no siis Lidl on saksalainen, sekin on yksityinen tietenkin, mutta myöskin S-liike on yksityinen keskinäinen kauppaketju. Ei S-ketju ole mikään julkisesti omistettu yksikkö. Se on asiakkaidensa omistama, asiakasomistajia ollaan, minäkin olen sellainen, mutta me asiakasomistajat omistamme sen kauppaketjun. Se on yksityinen, ei se mikään julkinen ketju ole. Ei ole mitään valtion omistamaa S-liikettä. Tuleeko se siitä, kun se S-ketjulla on jotakin tämmöisiä hallintoja, mihin tuleeko se siitä, että se on, niin väitetään, että se on julkinen vai mä en nyt tarkkaan tiedä. Siis mediassa kerrottiin, että S-ryhmä, sitten oli yksityinen Kesko ja Lidl. Just silleen, että jos kerran Kesko on yksityinen, niin onko S-ryhmä sitten julkinen? Siinä annettiin siinä jutussa ymmärtää niin. Mutta siis, jos toimittajina on Suomessa joku, niin ne toimittajat ei yleensä tiedä mistään mitään. Ne valmistuu jostain Tampereen kommunistisesta toimittajakorkeakoulusta ja ne opetetaan hyviksi ihmisiksi. Niin siis, tämä on ihan uskomatonta, mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu, Länsi-Euroopassa erityisesti, myöskin Suomessa. USAssa on tällä hetkellä iso korjausliike menossa. Ja nyt jos puhutaan vaaleista, niin siis niin USAssa systeemi vaihtui ja meininki vaihtui äänestämällä. Siellä äänestettiin republikaaneja ja Trumpin valtaa. Amerikkalaiset oli kyllästynyt siihen woke-meininkiin. Sama juttu on tapahtunut Unkarissa ja Slovakiassa ja esimerkiksi aika pitkälle Puolassa ja Italiassa. Ja niin kyllä se asiat muuttuvat myöskin äänestämisen kautta. Että ne, jotka väittää, että ei kannata äänestää, niin ne on joko suoraan näiden globalistien palveluksien, jotka haluavat, että me ollaan passiivisia, tai sitten he ovat menettäneet toivonsa ja markkinoivat tavallaan sen takia sitä, että älä äänestä meininkiä, koska he ovat itse niin epätoivoisia. Niin sen takia ehdottomasti pitää äänestää. Se, mitä ne globaalisti pelkää, on järjestäytynyttä, organisoitunutta vastarintaa. Ne ei todellakaan pelkää sitä, että ihmiset on passiivisia ja äänestämättä, vaan ne pelkää sitä, että Viktor Orbanit, Donald Trumpit ja Ossi Tiihoset pääsevät päättämään asioista. Kerropas niille äänestäjäkunnalle, sille äänestäjäkunnalle, joka meinaa jättää äänestämättä, että miksi kannattaa äänestää, kun otetaan vaikka Yhdysvallat. Siellä on republikaanit ja demokraatit. Ja jompikumpi on vallassa ja nyt on Trumpi vallassa. Ja siellä äänestäjä saa katetta sille äänelleen. Nyt toden totta saa äänelleen katetta. Mutta Suomessa tämä systeemi on niin erilainen, kun täällä on monipuolueen järjestelmä. Ja sitten jos äänestäjä äänestää jotakin puoluetta ja jotakin ehdokasta, siinä toivossa, että saa katetta äänelleen. Mutta sitten kun tulee vaikka otetaan vaikka eduskuntavaalit, tulee hallitusneuvottelut, niin sitten tehdään puolueiden kesken kompromisseja kompromissien perään. Ja sitten se kate äänelle häviää kokonaan pois, tai melkein kokonaan. Niin miten sen ei tarvitsisi tapahtua näin. Siis
perussuomalaisethan on ollut tällainen oppositio, jota ihmiset on äänestänyt sen takia, että tulisi muutos, mutta ne on antanut nyt täysin periksi omasta puolueohjelmastaan, ovat peittäneet lupauksensa äänestäjille, kenttäväelle. Niin tässä ymmärtää se, että Persusta on tullut sellainen kokoomuksen apupuolue. Ne ei ole mikään oikea oppositio. Nehän on hallituksessa toteuttamassa samanlaista politiikkaa, mitä Sanna Marin toteutti edellisessä hallituksessa. Otetaan 10-15 miljardia euroa lisää velkaa joka vuosi. Maahan tulee maahanmuuttajia täysin hallitsemattomasti. Persut on ihan, ei sitä erota kokoomuksesta ja SDPstä millään tavalla enää. Niin äänestäjien pitäisi tajuta, että suomalaiset on liian puolueuskollisia. Pitäisi ymmärtää se, että jos puolue loikkaa alta, niin silloin pitää äänestää jotain toista puoluetta. Niin kuin nyt tässä tapauksessa Vapauden liittoa. Kyllä, ja se mitä mä tiedän politiikasta ja puolueesta, niin oma suositus on, tässä välissä sanon oma suositukseni, äänestäkää Ossi Tiihosta, äänestäkää Vapauden liittoa. Älkää äänestäkö näitä nykyisiä eduskuntapuolueita. Ne on näyttänyt, että niistä ei ole mihinkään ja täysin hampaattomia ja ne korruptoituneita varmaankin. Ja ne on täysin niin kuin näin. Tämä oli mun oma välikommentti vaan. Joo, siis se ihmisten pitäisi havaita, mitä maailmassa tapahtuu ja sitten tehdä niitä muutoksia. Mutta meillähän tilanne on tosiaan se, että me saadaan hyvin heikosti näkyvyyttä. Tosin nyt tänäänkin oli taidettu mainita puolueen nimi sentään tuolla Ylellä. Siellä oli tämmöinen lista, että mistä puolueesta mihinkä puolueeseen oli hypännyt porukkaa, siis kuntavaltuutettuja, kaupunginvaltuutettuja, kunnanvaltuutettuja. Ja meillähän oli siis sen listan mukaan hypännyt 11 valtuutettua muista puolueista, pääasiassa perussuomalaisista. Ja meillä taas ei ole hypännyt ketään poispäin. No, eihän me ole koskaan vielä osallistuttu kuntavaaleihin, niin ei ole voinutkaan hypätä, mutta niin, siis kyllä tämä äänestäjistä tämä on kiinni tämä juttu, mutta suomalaiset on tavallaan väärin puolueuskollisia. Mä väittäisin, että tämä johtuu tällaisesta niinkin hassusta asiasta kuin kylmästä ilmastosta, eli suomalaiset on geneettisesti valikoituneet siten, että täällä on tällaisia, niin kuin, miten mä sanoisin, siis lauman jäseniä tai heimon tai perheenjäseniä on pitänyt olla yhteistyökykyinen, muuten on kuollut pakkaseen. Niin sitten se on suosinut tällaista ryhmätyötä ja silloin ryhmätyötä kun tehdään, niin pitää luottaa toisiin. Suomi on ollut korkean luottamuksen yhteiskunta. Ihmiset on voinut luottaa toisen sanaa aikaisemmin. Ja nyt tätä törkeästi on käytetty hyväksi tätä korkeaa luottamuksen yhteiskuntaa, mitä Suomikin on ollut. Ja me ollaan ihan Ruotsin tiellä. Suomessakin on jo yli 10% asukkaista on vieraskielisiä ulkomailta tulleita. Ja tänne jos otetaan muslimimaista nuoria miehiä, niin meillä on kohta sama tilanne kuin Ruotsissa, jossa on yli 60 no-go-aluetta, johon poliisit ei mene esimerkiksi yhdellä partiolla, vaan sillä pitää olla iso joukko porukkaa. Ja sitten Ruotsin, oliko se sisäministeri, kertoi, että siis heillä ei ole turvallista tilanne enää hallinnassa siellä. Se Länsi-Eurooppa on menossa ihan vessanpöntöstä alas. USAssa se nyt Trumpin myötä tämä kehitys kääntyi, mutta ihmisten pitäisi ymmärtää, että Suomi on aivan samalla tiellä ja nyt on niin ihan viimeiset hetket korjata tätä muutosta. Nyt, jos tästä mennään 20 vuotta eteenpäin, niin sitten se on luultavasti liian myöhäistä. Onko muuten kunnilla muuten, mä en tiedä niin tarkkaan, mutta onko kunnilla mitään vaikutusvaltaa tähän maahanmuuttosysteemiin, koska pystyykö kunnat... Ihan varmasti on. Jos kuntaa ei haluta Jos kunta ei haluta siis vastaanottokeskukseen, niin se vaikuttaa jo aika paljon. Kunta voi pistää siinä kampoihin kaikin mahdollisin keinoin, kaavoituksella esimerkiksi. Nyt näin tuossa sellaisen taulukon tuossa muutama kuukausi sitten, niin Lohja, mun kotikuntani, oli se, jossa oli vähiten ulkomaalaisia, siis pääkaupunkiseudun kunnista. Olikohan jotain 6-8%, riippuu vähän, että mikä oli niin kuin ikäluokka kyseessä. Mutta täällä Lohjalla ollaan vielä aika rauhallista on ja koulussa on valkoihoisia oppilaita edelleen ja siis silleen lintukotomeininkiä vähän. Mutta tokihan täälläkin on paljon ulkomaalaisia, eikä Vapauden liitto
vastusta ulkomaalaisten muuttamista Suomeen kategorisesti. Me vaan sanotaan, että meidän pitää valikoida, ketä tänne otetaan. Ja me voitaisiin ihan hyvin ottaa. Tässä me ollaan samaa mieltä perussuomalaisten kanssa, että jos otetaan pakolaisia, niin ne pitää olla esimerkiksi kristittyjä. Koska kristiusko on Suomen siis maailman vainotuin uskonlahko. Ihmiset ei tiedä tällaisia perusjuttuja. Kristityt on ne, joita vainotaan maailmassa kaikista eniten. Tästä on olemassa vaikka kuinka paljon tilastoja. Niin otetaan kristityistä maista niitä pakolaisia sitten tänne. Ja ylipäänsä siis, jos tulee tänne tekemään töitä, esimerkiksi tämän avioliiton kautta, niin tervetuloa silloin. Mutta että jos otetaan siirtolaisiksi tai pakolaisiksi, jos syyllistyy rikoksiin, niin ei muuta kuin takaisin vaan sinne, mistä on tullut. Ja nyt ihan karkotuslennot käyntiin vaan. Ja nyt minä olen yrittänyt kysyä julkisesti, kun perustahan tätä ajanut vaikka kuinka pitkään, niin onko yhtään karkotettu edes rikoksiin syyllistynyt Suomesta? Mä en ole nähnyt mitään lukuja, mä olen yrittänyt julkisesti kysellä näitä. Mä luulen, että se on pyöreä nolla se luku, mitä tältä on karkotettu. Jos ihminen on tullut pakolaisena Suomeen esimerkiksi jostain Somaliasta, jos se käy sillä lomalla vuosittain, niin sitä pakolaistatusta ei pitäisi olla todellakaan enää voimassa. Mutta kuntapolitiikassa tällaisiin asioihin voi rajoitetusti vaikuttaa, mutta sitten on tämmöisiä asioita niin kuin esimerkiksi hinkukunnat, eli hiilineutraalit kunnat. Ja koko homma perustuu valheeseen siitä, että ihmiskunta tuottaisi jotenkin merkittävästi hiilidioksidia ja se vaikuttaisi ilmastojen lämpötiloihin. Siis ihmiskunta tuottaa kokonaisuudessaan 4% maapallon hiilidioksidituotannosta, 96% on luonnontuotantoa ja siitä 4% niin suomalaisten osuus on ehkä 1/1000. Ja sitten kaiken lisäksi se lisääntynyt hiilidioksidi on saanut aikaan sen, että maapallo vihertyy, mikä on hyvä asia. Hiilidioksidista on pulaa. Niin nyt jos halutaan puhua niin hiilineutraalista kunnasta, niin se on ihan horinaa koko homma. Joo, kyllä. Onko sulla vielä tähän kuntavaaliteemaan, aluevaaliteemaan jotain ajatusta sanottavaa? Mennään sitten seuraavaan aiheeseen. No, nyt ensinnäkin pitää mennä äänestämään. Ja mieluummin vasta sitten varsinaisena äänestyspäivänä sunnuntaina 13.4. eli ensi viikon sunnuntaina, koska nyt noihin ennakkoäänestyksiin liittyy kaikenlaisia kummallisuuksia. Niin kuin vuosi sitten korkein hallinto-oikeus totesi, että eduskuntavaaleissa 2023 rikottiin lakia. Siellä avattiin lainvastaisesti, ainakin 6 vaalipiirissä avattiin ne ennakkoäänestyskuoret etukäteen, vaikka siellä sanotaan selvästi laissa, että saa ruveta avaamaan vasta kello 10 silloin sunnuntaina. Eli niitä ei ollut kukaan valvomassa niitä ennakkoäänikuorten avaamisia. Ja sitten korkein hallinto-oikeus silitteli päätä, että ei ole ilmeisesti vaikuttanut vaalin lopputulokseen. Mutta mistä sitä voidaan tietää? Siellä aivan avoimesti rikottiin lakia ja ketään ei ole tutkittu tästä asiasta, ei syytetty eikä tuomittu. Just. Tämä kuuluisaa suomalaista mentaliteettia. Niin, mutta siis Suomi on niin korruptoitunut maa, siis rakenteellisesti korruptoitunut maa, että se rakenteellinen korruptio ei siedä muita korruption muotoja. Tämä oli hyvä hitetys, joka mä kuulin eräältä ihmisiltä. Tuo on viksusti sanottu, joo. Mutta nyt mennään lopuksi vielä aiheeseen, eli Ukrainan sotaan ja niihin juurisyihin, koska se, mitä minä olen seurannut nyt mediaa kriittisesti viime aikoina, niin Venäjällä puhutaan, no en tiedä Venäjän propagandasta, mutta siellä on tietty narratiivi. Ja Suomessa on taas tämä tietty narratiivi. Ja tähän suomalaiseen propagandaan moni, tai suurin osa suomalaisista haksahtaa, koska ne luottaa täysin tähän suomalaiseen mediaan. Mutta mua ei kiinnosta se propaganda, mua kiinnostaa totuus. Eli mikä on totuus missäkin asiassa. Ja mennään nyt siihen 2014 alkuun Maidanin tapahtumiin, mistä tämä koko vyyhti lähti liikenteeseen. Niin onko sulla jotain siihen sanottavaa? No mä oon kohtuullisen hyvin selvillä siitä asiasta, toisin kuin keskimääräinen suomalainen. Ja siis ensinnäkin
Siellähän on tullut julkisuuteen niitä tallenteita, missä tämä alivaltiosihteeri, amerikkalainen, käytännössä sitten keskustelee siis Ukrainan suurlähettilään kanssa. He valitsevat siinä puhelussa tulevan Ukrainan hallituksen. Ja siis amerikkalaiset masinoivat 2014 Janukovytsin kaatamisen, joka oli demokraattisesti valittu presidentti. Niin he kaatoivat, siellä tehtiin tämä regime change, eli vaihdettiin hallinto käytännössä kokonaan. Ja amerikkalaiset masinoivat sen vallankaappauksen. Ja venäläiset ei tietenkään tykkännyt siitä asiasta. Ja siis ei venäläiset tässä mitenkään syyttömiä siis ole näihin juttuihin. Kyllä venäläisetkin on tehnyt paljon väärin Krimin valtaus, ylipäänsä hyökkäys sitten 22 Ukrainaan. Eihän nämä ole oikein. Siis se totuus on siellä jossakin välissä, mutta se, että olisiko tätä sotaa syttynyt, olisiko Krimiä vallattu ollenkaan, jos amerikkalaiset eivät olisi masinoinut sitä. Tuskinpa vaan. Trump on puhunut tästä täsmälleen samasta asiasta, eli nyt tätä Ukrainan sotaa ei olisi syttynyt, jos hän olisi ollut presidentti, ja tämä mun mielestä pitää paikkansa. Eli näistä kannattaa katsoa Jeffrey Sachsin haastattelun, YouTubesta pitäisi löytyä ainakin vielä, ja se on joku 3 viikkoa vanha ehkä se haastattelu. Hän käy siinä koko jutun läpi alusta loppuun, ja sitten kannattaa lukea avoin.mediasta tämmöinen 3-osainen kirjoitus. Siellä on haastatteltu Sveitsin sotilastiedustelun entistä everstiä Jacques Baud, ja hän käy läpi myöskin tämän historiallisen taustan kokonaisuudessaan. Suomalaiset on yllytetty tällä hetkellä Venäjä-vihaa, venäläisvihaa, ja valitettavasti näyttää toimiva. On siellä kyllä paljon semmoisia maksettuja trollejakin tuolla sosiaalisessa mediassa, jotka on todennäköisesti siis amerikkalaisten maksamia olleet. Nyt tietysti tämä tilanne on ehkä vähän muuttunut tässä, kun Trump tuli valtaan siellä, että näitä nafolaisia, niin niitä ei enää ainakaan niin paljon rahoiteta. Toivottavasti rauha tulee Ukrainaan mahdollisimman pian, koska ukrainalaisia ja venäläisiä kuolee jatkuvasti siellä rintamalla. Mutta siis ei Venäjänkään olisi pitänyt Ukrainan rajojen yli mennä, siis sehän on ihan selvä juttu. Eli silloin, jos Venäjä provosoitiin aika rankasti, se on selvä juttu, mutta silloin ei pidä provosoitua, kun provosoidaan. Molemmat osapuolet ovat tehneet väärin, ja ukrainalaiset on joutunut kärsimään siitä. Ja todella surullista, ja nyt toivottavasti Suomi ei joudu siihen samaan tilanteeseen. Vähän heikolta on näyttänyt, mutta nyt viime päivinä Stubbilta on tullut nyt tällaisia, niin kuin, miten mä sanoisin, siis rauhoittelevia viestejä. Ehkä kun kävi pelaamassa golfia Trumpin kanssa, niin sitten hänkin havaitsi, että tuuli on kääntynyt. Tällaiset tuulivirit, niin kuin Stubb kääntyy tuulen mukana. Onko Suomella, totta kai mä sanon kanssa tähän, että Venäjä teki väärin, kun hyökkäsi Ukrainaan ja Ukraina taas teki väärin omalta osaltaan, mutta ei tässä varmaan syyttömiä osapuolia ole olemassakaan, mutta onko tässä miten Suomen tilanne tässä geopoliittisessa tilanteessa, että onko Suomen asema uhattuna nyt, kun on tämä DCA, Yhdysvaltojen kanssa tehty sopimus ynnä muuta? Joo, siis Suomi on Naton jäsen, ja sehän käytännössä tarkoittaa sitä, että siis Suomen armeija komennetaan Norfolkista USAsta tukikohdasta, ja Suomi ole enää itsenäinen. Ja sitten vielä pahempi tähän kakkuna kirsikkaan, kirsikkana kakun päälle on tämä DCA, eli Direct Cooperation Agreement USAn kanssa. Ja siis käytössä olemme luovuttaneet vieraalle suurvallalle 15 tukikohtaa, jossa heillä on se valta. Ja sitten siellä on siellä DCA-sopimuksessa sellainen pykälä, jota mä olen aikaisemminkin sanonut, eli niillä tukikohdan sotilailla on oikeus pidättää kenet tahansa sen tukikohta-alueen välittömän läheisyyden ulkopuolellakin. Eli periaatteessa meidät molemmat voitaisiin tulla milloin tahansa hakemaan
ja viedä johonkin amerikkalaisen tukikohtaan, ja se olisi laillista. Eli suomalaiset ei tiedä, mitä siellä ollaan puuhattu. Näistä ei ole NATO-jäsenyydestä eikä DCAsta ole kummastakaan järjestetty mitään kansanäänestystä. Vielä joku vuosi sitten Sauli Niinistäkin oli sitä mieltä, että pitäisi järjestää NATOsta kansanäänestys. NATOn omien sääntöjenkin mukaan pitäisi olla selkeä kansan tuki. No nyt ei ole kysytty kansalta mitään, vaan sinne vaan mentiin eduskunnan päätöksellä tuosta noin vaan. Eli jos edes käydä jonkinlainen keskustelu ja kysyä kansalaisilta, että mitä mieltä ne on NATO-jäsenyydestä. Mutta siis kun katsoo, miten kansalaisia ohjaillaan valtamedian toimesta, niin varmaan siis NATO oltaisiin päädytty siinäkin tapauksessa. Niin, no joo, tuo on totta, että siis, mutta siis se oli aika hauska, kun siis kansanäänestys olisi pitänyt NATOsta tehdä, tehtiin sen sijaan joku 1000 ihmisen otanta mielipidetutkimus. Ja sen perusteella sitten tehtiin, niin kuin, että tämä on legitiimi juttu. Joo, siis tätähän on tehty koko ajan. Sanna Marinin hallituksen aikaan mä laskin, että Marinin hallitus rikkoi ainakin 5 kertaa perustuslakia ihan tuosta noin vaan, ja kukaan ei tehnyt mitään. Tässä on joku kiteytty tämä asia hyvin, että niille elitin jäsenille kaikki mahdollinen ja heidän kavereilleen ja meille tavallisille ihmisille laki. Eli lakia sovelletaan valikoivasti riippuen siitä, että oletko elitin jäsen vai oletko tämmöinen tavallinen kansalainen. Silloin laki ei ole käytännössä enää voimassa, jos sitä sovelletaan valikoivasti. Tuli muuten mieleen, mitä olet mieltä tästä, tuli tässä lakiasiasta mieleen, kun nyt Suomessahan tämä perustuslakivaliokunta, jotka on poliitikoista muodostunut. Ja ne on niin kuin ylintä valtaa käyttää, niin kuin, kun ne päättää, onko tämä perustuslaillista vai ei. Niin onko tämä Suomen systeemi huono vai pitäisikö meillä olla puolueeton perustuslakituomioistuin vai minkälainen systeemi meillä pitäisi olla? No siis mä olen itse asiassa joskus pari vuotta sitten ehdottanut tähän ratkaisua tähän asiaan. Siis ongelma on siinä se, että jos meillä olisi perustuslakituomioistuin, jossa olisi vaikka 9 jäsentä ja sitten siellä olisi Martin Scheinin ja kumppanit, niin me voitaisiin siinä vaiheessa vetää loputkin demokraattisesta prosessista vessanpöntöstä alas. Ei tarvittaisi enää mitään eduskuntaa siinä vaiheessa, koska sitten kun siellä on ne valikoitavat, sopivasti valikoidut ihmiset siellä perustuslakivaliokunnassa, niin kaikki hyvät asiat on perustuslain vastaisia ja kaikki huonot asiat on perustuslain mukaisia. Eli sen takia USAssakin käydään koko ajan kamppailua siitä, että ketkä ovat valiokunnan tai perustuslakituomioistuimen jäseniä USAssa, korkein perustuslakituomioistuin. Ja nyt mä olen ehdottanut tähän sellaista ratkaisua, että siellä olisi isohko joukko ihmisiä, vaikka 20, ja sitten 1/3 olisi sellaisia, jotka olisi tuomareita, siis Suomen tuomioistuinlaitoksen jäseniä, ja sieltä arvottaisiin 3 vuoden tai 4 vuoden ajanjaksolle arvottaisiin 1/3 olisi tuomareita, sitten siellä olisi 1/3 olisi kansanedustajia ja 1/3 olisi tavallisia kansalaisia, jotka on ilmoittanut halukkuutensa sinne perustuslakituomioistuimeen. Niin me saataisiin edes jollakin lailla tällainen sattumanvaraisesti tai niin kuin edustavasti valikoitu joukko sinne perustuslakituomioistuimeen. Sen sijaan, että siellä istus nyt ikuisuuden jotkut sellaiset ihmiset, jotka on. Koska jos sä annat muutamalle ihmiselle vallan, että ne voi päättää siitä, että onko joku perustuslain mukaista vai ei, niin ne todennäköisesti vääristyy ne tulokset joka tapauksessa. Sen takia siellä pitäisi olla arvontaa ja isohko joukko ihmisiä, joista arvotaan ne perustuslakituomioistuimen jäsenet. Tämä voisi ratkaista se ongelma. Tuossa oli kyllä fiksua. En ole koskaan kuullut tuommoista ehdotusta, mutta tuo on erittäin fiksu ehdotus. Aivan loistava. Joo, muuten meillä on tässä nyt 5-6 minuuttia aikaa, niin vielä loppukaneetti. Eli mitä sä haluat äänestäjille sanoa tässä videon lopuksi? Saat ihan sanaa. Menkää äänestämään varsinaisena
vaalipäivänä 13.4. sunnuntaina äänestäkää Vapauden liiton ehdokkaita, käykää katsomassa meille sinne ehdokas vapaudenliitto.fi. Siellä on kaikki meidän, muistaakseni tällä hetkellä kaikki on näkyvissä, kaikki ehdokkaat. Valitkaa sieltä itsellenne sopivin ja äänestäkää sitä ja se tulee sille listalle sitten se ääni. Meillähän on vaaliliitto aika monella paikkakunnalla VKK:n kanssa, Kristallipuolueen kanssa, KD:n kanssa, joillakin paikkakunnilla, ainakin 2 paikkakunnalla on KD:n kanssa. Sitten meillä on Lahdessa esimerkiksi se tilanne, että meidän toinen varapuheenjohtaja Niko Kauko on Pro-Lahden listalla siellä. Niin lahtelaiset voitte äänestää Pro-Lahden listaa Niko Kaukoa siellä, niin sitten saatte Vapauden liiton ihmisen sinne kaupunginvaltuustoon. Eli me ollaan tehty monenlaisia yhteistyösopimuksia. Sitten tuolla Pyhtäällä on tosiaan sitten Sakari Peltola, joka on Vapauden liiton ehdokas, ja sitten hänen vaimonsa Maikki, joka on KD-ehdokas. Siellä on vaali- ja avioliitto. Ja itse asiassa tuolla Tampereen suunnassa on vähän samanlainen tilanne, eli meidän ihminen on siellä niin KD-listalla. Ja niin me tehdään tällaisia suunnilleen samalla lailla ajattelevien kanssa. Me olemme yhteistyökykyisiä, eli nyt pitää muuttaa, siis lähteä liikkeelle sieltä kunnanvaltuustossa ja aluevaltuustoista, ja se maali on 2 vuoden päästä eduskuntavaalit, ja sinne pitää saada vähintään 1 tämmöinen kriittinen kansanedustaja sisään sitten 27, toivon mukaan useita, mutta meidän pitää 2 vuotta tässä tehdä töitä sen eteen, mutta jokainen suomalainen on myöskin vastuussa siitä, että tämä muutos edes on jollain lailla mahdollista. Me saadaan edes 1 kriittinen ääni tuonne eduskuntaan. Meidän ehkä tärkein tehtävä Vapauden liitossa saattaa olla se, että me muutetaan muiden puolueiden linjoja. Perussuomalaisten, kokoomuksen, keskustan, KD. Jos me saadaan muutettua näiden isompien puolueiden linjoja, niin sitten voi olla, että meidän tehtävämme on silloin täytetty, mutta se ei tapahdu itsekseen. Jokaisen pitää nyt nousta sieltä penkistä ja ruveta tekemään tämän asian eteen jotakin. 2 vuoden päästä on sitten se maali. Ja meillä tulee olemaan nyt, mä luulen, että me saadaan 10 aluevaltuutettua läpi ja suunnilleen saman verran kaupungin ja kunnanvaltuutettua toivon mukaan enemmän näissä, niin meillä tulee olemaan sitten valtakunnallinen organisaatio näiden vaalien jälkeen ja omia valtuutettuja sekä kunnan ja kaupunginvaltuustossa että aluevaltuustossa. Meitä kuitenkin sen verran paljon nyt jo äänestetään, että me saadaan läpi ihmisiä ympäri Suomea ja mahdollisesti esimerkiksi Helsingissäkin, joka on kohtuullisen vaikea saada läpi, niin siellä näyttää aika hyvältä tällä hetkellä. Meillä on todella hyviä ehdokaslistoja ympäri Suomea. No niin, mahtava juttu. Ja joo, käykää ihmiset äänestämässä Vapauden liittoa ja näin. Ja päätämme tämän ensimmäisen podcastin. Ja kiitos muuten Ossi, valtavasti olet ensimmäinen vieras. Kiitos kun tulit podcastiin ja ehkä joskus vielä teemme uudestaan tämmöisen. Kyllä, ihan varmasti. Ja hyvää jatkoa ja moikka. Moi.